alkaa nyt tästä. Ja kato, siis sun pitää kävellä nyt ekana, koska verettäjä tulee aina viimeisenä. Ja tän, kato, sorkka vedetään perässä koko ajan. Tätähän ei ole. Näin. No niin. Suurin piirtein tippa ja metri tulee tätä verta. Aha. Niin. Joo. Ainoa vaan kato voi huutaa ja haukkuu, että sitähän siellä on hiljasta siellä. Koira. Ja nyt jalko. Tässä taistelissa. Siitä. Mutta se ihan selvästi kehu sitä vaan, kun mä tiedän, että se on jäljellä. Ja kun se vähän saa enemmän vauhtia, niin anna sit lisää remmiä sille. Mitä siellä on? Ne vai? Et. Tässä se just on, että pitää luottaa koiraan ja itse luulee mennessä. Ja siellä kun se ei ole merkattu, kun tuomari vaan tietää missä se on. Ja sun pitää vaan luottaa siihen koiraan. Niin kuin. Hyvä. Katsotaan just kun tää on. Kato, mutta tämmönen se jälki on siellä Ruotsissakin, että siellä on, voi olla ihan kaatuneita puita. Ja joo. Sitten se hippaa sen, että joo suoraan vaan. Ihan suoraan. Hyvä poika. Kyllä sitten vasta. Hyvä poika, hyvä. Etsi vaan, etsi. Sillä on selvästi tullut nyt vähän enemmän varmuutta jo tuohon. Siinä on vaan vedetty sorkkaa, tässä ei ole verta ollenkaan. Sitä vähän, mutta tostahan se alkaa sitten veri taas uudestaan. No nyt se on taas jäljellä. Joo. Ei, vaan. Ei, vaan. Onko se sun? Tuotko sen pois metsästä?